Tässä on sulla eka liikkuvuusohjelma. Ja niin kuin tuolla ohjeessa sanottiinkin, niin ensimmäinen 10 minuuttia lempeä liike, joka päivää käyttöön, toinen 5 minuuttia pikkasen napakampaa sykettä nostattavaa, eli hyvää lämmittelynä koko 15 minuuttia esimerkiksi toimii. Ja lähdetään liikenteeseen muutamia semmoisia filosofioita, samalla ehkä tässä kertoilen. Lähdetään ensimmäiseksi liikuttamaan niveliä, sen jälkeen avataan ketjuja kropassa kokonaisvaltaisesti. Ideana öljytä pitää liike lempeänä. Hyvä. Voi lähteä täältä rullailemaan ensiksi ranteita. Eli miten mä haluan miettiä kaikki tämmöiset rullailut, että monesti kun ihmiset tekee, niin se ajatus on silleen, että hei, mä vähän nyt pyöritän jotain. Mutta se ajatus olisikin niin, että lähdet hakemaan mahdollisimman laajoja liikeratoja. Sitten sä voit lähteä pyörittämään toiseen suuntaan sitä liikettä. Tulee semmoinen pieni ehkä motorinen haaste saman tien. Ja sitten me lisätään liikkeeseen vähän kyynärpäitä. Eli lähdet rullailemaan sieltä kyynärpäitä ihan suoraksi asti avaamaan niitä. Jos pystyt, niin ranteet saa tehdä siellä samalla liikettä. Tai sitten vaan keskityt hetkeään sinne kyynärpäiden liikkeeseen. Eli mitä mä tykkään ajatuksena toiseen suuntaan ja kenties ranteet mukaan. Niin ajatuksena tykkään siitä, että jokaista liikettä vähän jokaisen liikesuuntaan vähän jokainen päivä. Ja että meistä tulee hyviä. Sen jälkeen lähdetään lapaluihin. Eli ei sinällään tehdä hirveän pitkään aina yksiä liikkeitä, vaan keskitytään nyt, että saadaan hyvä flow tähän tekemiseen. Hyvin saadaan 10 minuuttia napakasti, pehmeästi käytettyä. Eli mitä tässä liikkeessä haluat? Sä haluat työntää lapaluita kauas toisistaan, rutistaa niitä lähelle toisiaan. Kauas, rutistaa. Et muutaman kerran tätä ja sit sä voit ottaa vähän enemmän rangasta liikettä vielä mukaan. Eli kun lähet sukeltamaan, avaat tänne, pyöristät täältä. Sukellat käsien läpi, pyöristät. Ja saatat tuntea nyt siellä selän puolella semmoisia pieniä jumeja, niin ei hätää. Niitä meillä suurimmalla osalla varmasti löytyy, koska lapaluita ei hirveästi rutistella toisiinsa. Niin. Tää tekee hyvää tällainen liike ja vähän rankaan samalla liikettä. Sitten pyöräytät muutaman kerran isosti. Ja mitä sä nyt lähdet hakemaan, niin lähdet hakemaan isoa liikerataa. Eli hartiat ja lapalut ylös, takana yhteen, painat alas, rullaat täältä. Koko ajan haet tietoisesti isoja liikeratoja ja vähän toiseen suuntaan. Eli monesti mä koen ihmisillä lämmittelyssä ja tämmöisessä harjoitteessa on, että vähän pyöritellään, ei sille hirveästi mietitä, mitä siellä tapahtuu, niin mä haluaisinkin nyt, että me mietittäisikin aika paljon, mitä siellä tapahtuu, jotta se keho voi hyvin ja se aukeaa sieltä hyvin. Me saadaan niitä liikeratoja sieltä lisättyä. Muutamat kunnon ravistelut sinne käsille ja vähän venytellään ranteita, kyynärvarsia. Ja laitat sormet ristiin näin, niin saat täältä lähteä luomaan pientä painetta sinne liikkeeseen. Aina ranteita hyvä vähän venytellä, lämmitellä siinä vaiheessa, kun me lähdetään siirtämään noissa harjoitusohjelmissa varsinkin painoa sinne käsien päälle. Sitten voit puristaa kyynärvarret yhteen ja lähdet vähän rullailet tällaista ympyrää. Eli kädet ristitään ja sieltä vähän öljyilet molempiin suuntiin. Niin ai että, rupeaa tuntumaan hyvältä kropassa. Miltä tuntuu jo nyt? Mietin vähän. Mä huomaan heti, että hei, yläkroppa rupeaa lähteä vähän eloon. Ja sieltä paranemaan se fiilis. Muutamat kunnon ravistelut. Sitten sä otat tällä ison avaa tänne oikein sivulle kunnolla. Ja täältä voit kiertää hartioista sisälle ja auki. Eli rullaat, koetat miettiä täällä sitä kiertoliikettä. Avata, rullata, avata, rullata muutama kerta. Ja täällä helposti, jos täällä on kireyksiä, niin huomaa aika nopeastikin sen. Hyvä. Muutamat pyörittelyt haet sieltä. Ja sen jälkeen vähän nostellaan käsiä tänne selän taakse. Ja koetaan vapauttaa täältä edestä. Eli sä nostat sinne. Pidät vähän aikaa vatsassa pieni tuki, vältät sieltä karkaamista. Sitten voit pumppailla hetken aikaa sieltä, rentouttaa, pumppailla ja rentouttaa. Huhhuh.
Mitä se tuntuu siellä avonaisemmalta? Muutaman kerta voit tehdä sellaisen jännitteen vähän avata ja rentouttaa. Jännite, avaat ja rentoutat. Hengität sisään ja rentoutat. Hyvä. Sitten lähdetään rullailemaan pikkasen sinne rangalle. Eli mitä sä haluat nyt tehdä? Pyöristää, rullata, avata pitkälle. Eli kun sä menet alas, niin koetat hakea rankaa mahdollisimman pyöreä, jalat suorana, painokanta päin. Rullaat, avaat. Täältä näin pitkälle. Tasainen kaari. Avaat. Rullaat. Ja voit lisätä kenties muutaman semmoisen kierron tuolla yläasennossa. Eli kun rullaat alas, tuut ylös, pusket etumaisella kädellä, kierrät vartalla. Rullaat alas, pusket, kierrät. Ja kerran vielä kummatkin puolet. Pusket, kierrät. Eli ikään kuin vartalon ympäri. Pidät hallinnan keskustasta ja kierrät sieltä. Hyvä. Sitten lähdetään vähän kiertämään vartalon ympäri. Eli voit asettaa jalat selkeästi leveämmälle. Eli tänne näin. Lähdet kiertämään sieltä alaviistosta yläviistoon. Ja taas sä kierrät suoraan rangan ympäri. Eli vältät sitä, että lantio lähtee keinumaan alaviistosta. Kierrät. Ja muistat nyt aina omalla liikeradalla. Aluksi se voi olla ihan pienikin se liikerata. Sitten kun se keho aukeaa, laajennat. Alhaalla pyöristys. Ylhäällä kämmen kohden kattoa. Ja rullaat sieltä. Ja toiselta puolelta alaviistoon pyöristä taakse avaa. Eli vältetään sitä lantion lähtemistä karkuun, vaan haet miellyttävästi, lempeästi sieltä vähän lisää liikettä. Hyvä. Sitten ravistelet ja heiluttelet pikkasen. Hyvä. Sitten voidaan istuttaa hetkeksi aikaa lattialle ja availlaan siellä vähän kroppaa lisää. Eli ensiksi otat jalat tälleen vähän leveämmälle, nojaat kevyesti taakse. Lukitset lantion pakaran lattia ja lähdet tuomaan täältä niin sanottuja tuulilasipyyhkiöitä. Jos tää tuntuu aluksi tosi kiristävältä, niin sit voit vähän nostaa pakaraa ilmaan. Huomaat, että saat sieltä pikkasen lisää liikerataa. Mutta tää on monesti niin ikään kuin lempeä liike, niin sit me haluttais sinne pikkasen napakampaa liikettä, jolloin sä liimaat sen lantion sinne alas. Ja lähdet painamaan polvia sieltä napakammin. Mutta pidät sen sellaisena kohtuu dynaamisena. Mä tykkään paljon, että se öljyämisfiilis siellä saisi koko ajan olla liikkeessä. Me saadaan hyvin heräteltyä sitä kroppaa sieltä. Hyvä. Sitten voit ravistaa vähän sen sieltä. Ja jos tuntuu hyvältä, tuot polven tänne jalan päälle. Jos se on vähän niin haasteita, niin vähän pidemmälle jalka tai sitten pikkasen lähemmäs tuohon saat tuotu. Ja sieltä lähdet keinuttelemaan kevyesti puolelta toiselle. Jos tuntuu hyvältä, tuut syvemmälle puolelta toiselle. Ehkä jalka koskettaa, ehkä polvi koskettaa. Mutta muistuttaa semmoinen sopiva, oma, rento liikerata siellä liikkeessä. Ja sieltä toinen puoli. Nyt me ollaan tehty niin kuin alusta, kun lähdettiin tuonne tekemään, niin vähän niveliä sieltä. Vähän availtu yläkroppaa hyvin mukavasti. Vähän rullaitu rankaa. Ja nyt loppuun tähän 10 minuuttiseen vähän availlaan näitä jalkoja. Niin se on semmoinen jo tärkeä hommeli jokaiseen päivään, että me saataisiin sitä pikkasen auki. Niin me lähdetään tekemään vielä lantioalueelle tämmöiset niin sanot 90-90 liikkeet, tai S-ksi myös kutsutaan, jolla saadaan mukavasti lantiota auki. Eli sä nojaat vähän taakse,
sieltä voit kääntää sitten katseen aina vuorotellen puolelta toiselle. Ja pidä tämän aika kevyenä tässä 10-minuuttisena. Pieni vielä takareisien herättely, eli voit avata jalat tänne ja lähteä pumppaamaan suoralla selällä nyt sinne takareisiin. Eli nyt me halutaan pitää se selkä suorana helposti, jos se pyöristyy, tuntuma karkaa sieltä. Joten vähän aikaa pumppailet sieltä takareisille tuntumaa, ravistelet. Ja sieltä vielä kierros. Pidät suorana selkää, ikään kuin napa edellä meet sinne. Ja sit ravistelet. Eli tässä on tämmönen 10-minuuttinen sulle joka päiväiseen käyttöön, minkä pitäisi olla aika lempeä, miellyttävä, mukava, valmistava sinne siihen harjoitukseen vielä varsinaisesti. Totta kai käytä tätä siihen alkuun, mutta sitten kun seuraava liikkeet tulee, niin ne tehostaa sitä lämpöä ja valmistaa meidät siihen napakammin siihen harjoitukseen sitten itsessään. Hyvä. Eli tässä kohtaa leikkaat itseltäsi videon ikään kuin poikki, jos teet joka päivä. Sitten jos jatkat sitä napakampaa, niin otetaan tähän vielä 5 minuuttia lisää harjoitteita. Eli jatketaan siitä 90-90. Eli sä tiputat polvet ja se 90-90 tuli siis siitä. Eli meillä on 90 asteen kulma, nilkka, polvi, lantio, polvi, nilkka. Ja nyt me voidaan lisätä tänne vähän pumppaavat liikkeet. Otat käsien tukea, rullaat sinne toiselle puolelle. Alkuun se saattaa näyttää siltä, että sä et välttämättä pääse tänne kokonaan, tai se liike on näin lyhyt, mutta haet sellaista pumppaavaa liikettä. Reiden päälle 3 kertaa. Käännät tänne ja pumppaat 3 kertaa. Avaat, saatat tuntea hyvin myös täällä pakarassa. Etumaisessa jalassa sen liikkeen. Availet sieltä, rullaat. Ja kerran vielä toiselle puolelle. Ja sit ravistelet. Ja tulet sieltä syväkyykkyasentoon. Eli sä haluat nyt availla tässä hetki aikaa nyt syväkyykyssä. Ja lähdet tuomaan painoa sinne kropalle. Eli mitä sä teet, niin voit siirrellä painoa niin, että aluksi pidät kädet siellä lattiassa. Lantio omalla syvyydellä. Eli se voi olla täällä selkeästi korkeammalla. Jos se tuntuu hyvältä, laskeudut alemmas. Jos tuntuu hyvältä, niin meet sinne syvälle ja tuot semmoista sopivaa painetta, josta saat nilkkoja lämpimällä koko lantioaluetta. Välillä vähän ravistelet ja rentoutat. Ja jatkat sitten seuraavaksi täällä näin niin, että voit vähän käännellä sieltä jalkaa tänne sisäterälle ja sieltä sinne, tai sisäsyrjälle ja sieltä ulkosyrjälle. Eli sä oot tämmöistä vähän kiertoliikettä napakammin. Toista puolta. Ja nyt muistat, sä voit olla taas täällä selkeästi. Ja sieltä keinuttelet. Voit pumppailla vähän nilkkojen päälle painetta napakammin toiselle puolelle. Painetta napakammin ja sitten me lähdetään rullaamaan. Eli täältä laskeudut kyykkyyn, sieltä suoristat. Kun kyykkyyn laskeudut, avaat jalkateriä ulos. Kun suoristat, voit kääntää kantapäätä tänne. Jos ei ihan sormenpäät yllä lattia tai kämmenen, niin voit olla sormenpäille. Avaat, pusket, pyöristät. Avaat, jos pystyt, avaat niin kuin selkää vielä suoremmaksi tässä, sieltä pusket, pyöristät. Avaat täällä alhaalla ja rullaat tänne. Ai ja, kylläpä rupeaa kroppa avautumaan ja olemaan valmis hyvin harjoitteeseen. Sitten availlaan vielä pikkasen napakammin sieltä lapoja, eli voit tulla tämän nelinkontin ja lähteä puskemaan lapaluita yhteen. Ja kauas toisistaan. Eli hyvä valmistava harjoite sinne lavan seutuun. Koetat pitää kädet suorana. Ja lapaluihin saatais hyvin liikettä. Vähän niin sanottu lapapumppaus. Meikäläisen yksi ehdoton suosikkiliike. Sitten käännyt siellä vielä
niin, että sormet osoittaa suoraan sivulle painopolvilla ja jousi ampuja. Eli lähdet avaamaan, venyttämään täältä kroppaa auki. Katse kääntyy sinne koukistuvan käden puolelle. Hyvät venytykset sinne rintalihakseen, hartia etuosaan. Muutama kerta. Ja muistat, hei, liike saa olla vaikka tässä alkuun. Sitten jos liikerataa tarvitsee lisää, niin sitten voit tulla vaikka sinne sormen päälle. Hyvä. Sieltä muutama ravistelu. Hei, tässä on sun 15-minuuttinen täydellisenä. Nyt rupeaa olemaan, huomaa itsekin, että vähän hikipisaroita otsalla, vähän syke noussut. Ja tähän voi totta kai vielä pientä pomppimista, hyppimistä, jos haluat ennen harjoitusta ottaa muutamia liikeratoja, haet sinne, mutta tällä pitäisi kroppa olla aika mukavasti valmis harjoitukseen. Eli sit vaan treenaamaan.